Hei moi hei! Mä oon Sirja ja tässä näet mun ensi-blogin, joka sisältää 20 kysymystä musta ja mun elämästä. Joten eiköhän aleta käymään kysymyksiä läpi. No, ensimmäinen juttu. Tää ei oo nyt mikään kysymys, tää on vastaava, mutta mä kuvaan tän nyt tän mun tietokoneen Camilla. Ja tosiaan sängyn päältä, eli kun kissa hyppää sängyltä pois, voi käydä näin. Vähän hyppelehdin täällä kuvaruudulla, mutta ei anneta sen häiritä. Ja toiseksi mä luen näitä kysymyksiä mun tietokoneelta. Mutta jatketaan. 1. Mun lempinimi. Se on Sipe. Sen mä sain joskus yläasteen ajoilta. Eli se on ollut mun yli 10 vuotta. Mulla on lemmikkejä. 2 kissaa. Toska, joka on 12, ja Milli, joka täällä riehuu mun seurana, on 4. Ja ehkä arvata saattaa, mun lempieläin on siis kissa. Kyllä mä tykkään muistakin eläimistä, mutta kissa on niinku se mun juttu. Et koirien kusettaminen ei oo se ihan mun oma juttu. Ja tykkään hevosista. Olen harrastanut ratsastamista ja haluaisin vieläkin, mutta laji on aika kallista. Omien hiusten väri ei ole tää blondi, mikä tässä nyt nähdään. Se on punertavan ruskea, eli ruskea siis, kuten kulmista. Saattaa ehkä myös havaita sekä tyvikasvusta. Lempiasioita. Mä tykkään nukkua. Mä nukun paljon. Et mun juttu ei oo se 5-6 tuntia yössä. Mä pystyn nukkumaan ihan kevyesti siitä 9 tunnista vaikka 12 tuntiin, että välillä menee yli 12 tuntia, että joskus teininä, tai no teini, joskus silloin yläasteiässä, ensimmäisessä amiksessa, kun pääsi kotiin, niin tuli nukuttu ihan kepäisesti se 12 tuntia ja tosiaan paljon tuli nukuttu. Sitten mä tykkään lukea hyviä kirjoja, sitten mä tykkään laulaa, vaikka aina en osaa ehkä välttämättä niin hyvin laulaa, kun kuvittelen ehkä lauluvani. Sitten rakkaiden ihmisten halailu ja suukottelu on mulle tärkeitä asioita. Miksi mä vlogaan? Oon miettinyt tätä asiaa jo niin pidemmän aikaa. Ettei tää nyt tuu mitään, että voi vitsi, tää on joku uusi juttu, että mä haluan nyt kokeilla tätä, vaan ei. Oon tosiaan miettinyt tätä tässä pari vuotta. Ja otin nyt itteeni niskoista kiinni, koska mulla on aikaa. Nyt mä vaan sit kokeilen, että mitä tästä tulee. Ja mun videot, niin ne ei tule olemaan pelkkää höpi enää. Vaan mä myös teen ehkä enemmän tämmösiä meikkivideoita, että millä tavalla mä meikkaan. Ja niistä voi ottaa sit vähän ehkä jotain ideaa niin omaan meikkaamiseen. Ja sitten hiustenlaittoon. Katsotaan mitä tästä tulevaisuus tuo tullessaan ja tietenkin te katsojat saatte myös ehdottaa, että mitä te itse haluatte nähdä ja kuulla. Ommistaanko ammattia? No tosiaan, mulla on maatalousalan perustutkinto käytynä, eli mä oon eläintenhoitaja koulutukseltani. Ja en kokenut alaa ihan omakseni, mutta opiskelin sen loppuun asti. Olin tossa myös hiljattain Tampereella opiskelemassa automaalariksi, mutta sairastuin ja jouduin lopettamaan. Olenko töissä? No en ole, olen sairaslomalla. Jos saisin 1 000 000 euroa, mä ostaisin omakotitalon, sitten jonkun hyvän uuden auton. Sen ei tarvi olla mikään merkkiauto, kauhean Porsche. Luottopeli on mulle se tärkeämpi kuin joku merkki, joka maksaa. Että edullisemminkin voit saada. Sitten lopuilla rahoilla mä ottaisin mun läheisiä taloudellisesti ja laittaisin sitten tietenkin osan säästöön, kasvamaan tietenkin korkoa. Lempiherkut. Suklaa. Marabun minttukrokantti on ehkä sen kaikista paras suklaa, mutta Milkalta löytyy myös tää 3 suklaan suklaa, joka on helvetin hyvää mun mielestä. Sitten salmiakki. Muun muassa lakrisal, se on hyvää. Ja juustonaksu. Sitten
Lempiruokaa. Kermainen kanakastike ja riisi. Itse tekemä tietenkin. Ja siinä yleensä sitten maissia jatkeena tai lisukkeena. Nam nam. Sitten myös uunilohi perunamuussin kanssa. On hyvää. Ja äidin tekemä makaronilaatikko. Ne on semmosia herkkuja. Ja on se oma tekemäkin ihan hyvää. Sitten hesemättö ja pizzatkin on ihan hyviä, että tykkään niitäkin syödä. Ja muina lisukkeina feta. Tykkään fetasta. Lempijuomia. Maito. Kaakao. Kaakao tietenkin, koska olen suklaan ystävä. Sitten kokis. Eli Coca-Cola, ei mikään halppispaska, vaan ehta aito oikea kola. Sitten Novellen aprikoosi, jasmiini ja mangon guava. Ne on tämmöiset uudet, mitä mä oon hiljattain alkanut maistelemaan, juomaan, kokeilemaan. On hyviä. Itse tykkään, vaikka en yleensä niin tämmöisistä makuvesistä olekaan tykännyt. Lempivuoden aika, kesä. Mikä on mulle tärkeää elämässä? No, perusläheiset ihmiset, lemmikit, mun omat lemmikit. Tai no, myös porukoillakin on semmosia eläimiä, joista mä välitän, vaikka ei välttämättä aina sieltä vaikutakaan. Sitten se, ettei tarvii esittää olevansa muuta kuin on, että voi nauttia elämästä ja olla välillä oikeasti onnellinen. Et se on tärkeää, että sä oikeasti osaat joskus myös vähän hellittää ja nauttia siitä, mitä sulla on. Ja ehkä myöhemmin sitten tajut, että sä olit silloin onnellinen ja voit olla uudestaankin. Mitä mä teen vapaa-ajalla? Mä oon koneella, katselen telkkaria. Nytkin niin kun mun naamalla vilkkuu valot. Telkkari on tuolla taustalla päällä. Sitten mä käyn paljon kyläilemässä, porukoilla, kavereilla, milloin missäkin. Joskus paikallisessa klubilla, bubis, kuuntelen musiikkia, tapaa kavereita, uusia tuttavuuksia. Milloin tuntuu miltäkin. Ei voi ikinä tietää, että mitä just sinä päivänä haluaa. En voi nukkua ilman peitto ja tyyny. Siis mulla pitää olla peitto, jota halailla, ja tyynyä, että niitäkin saa halailla ja on pään alla ja pään päällä ja milloin missäkin käden alla ja välissä ja tälleen. Se on myös tärkeää, että mä en pysty nukkumaan ihan hyvin missään kovalla. Et välillä jotkut sohvat on ihan hyviä nukkuu, välillä huonompia. Facebookkaanko? Joo. Pitkälti niin kuin joka päivä, saatan monta tuntiakin päivässä kuluttaa siihen, että selaan Facebookin hurjan huiman ihmeellistä maailmaa. Ja sovellus löytyy myös mun puhelimesta. Minne haluaisin matkustaa? Ehkä matkustamista tärkeämpää olisi se, että missä seurassa mä matkustan. Ja semmonen pienimuotoinen haave olisi joskus ehkä matkustaa semmoiseen paikkaan, missä olisi laguuni, jossa olisi kristallinkirkasta vettä, että näkisi sinne ihan pohjaan asti tosi hyvin. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, kysymyksenä numero 20. Mitä lävistyksiä mä omistan? Kuten ehkä on, tai varmasti näkyykin tästä, että mulla on kulmaa, huulta, kieltä ja sitten myös löytyy napakoru. Mutta sen pidemmittä puheitta. Kiitos arvoisat kuuntelijat, katsojat. Pistäkää peukkuu ylös, alas, miten päin haluatte laittaa. Viestiä, saa kirjoittaa kommentteja ja toiveita, mitä haluatte nähdä, kuulla, katsoa. Otan sitten tänne sisälle talteen näitä ja muhin niiden kanssa hetken aikaa ja toivottavasti sopivan ajan päästä pukkaa uutta videoa. Että joko se on höpinävideo, meikkausvideo tai tukanlaittovideo. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin, hei saan!